Okei, moi, Rain täällä ja tällä kertaa availlaan vähän päkkiä. Meillä on 5 minuuttia aikaa, meidän pitää tehdä tää nopeasti. Ja kuten näette, 39 päkkiä avattavana. Ostettiin premium, tuli ihan saakelisti näitä päkkejä. Ja niin monta premiumia, niin monta juttua. Ja aloitetaan nyt tällä turtlella. Toivottavasti ääni kuulee Eastern Turtle. Ihan nice. Avataan sitä seuraava premium. Antakaa nyt jotain parempaa. Mä tykkään tollasesta. Entäs täältä? Nää on hyviä. Mä tykkään näistä. Nyt mulla on dog-täkejä. Oikeesti avataan tämä. Nopeasti pitää... taas toinen setti näitä. Miten niin hyvää? Premium. Niin kaunista. Niin kaunista. Avataan vielä. En mä oikein tuosta. Tuo aika roman näköinen. Sitten lukkake. Nää ei tullut oikein. Premium. Tuo on ihan hyvä. Meillä on aina 4 minuuttia aikaa avata näitä. Premium Customization Premium. No on tää ihan nice. Lisätään mulle 10 emblemiä. No kyllä kelpaa kuule. Ei kiinnosta taas nuo. Oh my god. Taas saatiin näitä hyviä. Tykkään noista puukoista, ne on ihan mahtavia. Peli ei oo muuten asentunut tai ladannut vielä 10%, niin on huono netti täällä nyt. Ei voi oikein nopeasti. Premium. Onks tää niinku joku pikseloitunut paska? Kultainen päkki. Dear John, Clowny, XP Boost. Auttaa paljon, koska olen niin paska tässä pelissä. Niin huono. Premiumi. Tulee hyvä. Ei tullu mitään hyvä. Tulee hyvä. Taliko. Mutta tää on hyvä. Noin. Hetkonen, pitääkö mun niinku aina valita, niinku, että minkä mä otan täältä niinku. Jos mun pitää niin tehdä, niin mulla menee hermot. Mä en tiennyt sitä nimittäin. Pitääkö mun niinku tehdä noin? Sitten se valitsee sen. Olkoon, meillä on 3 minuuttia aikaa. Avataan tämä. Ei mitään tullut. Kultapäkki. Unikue tavara. Entäs tämä premium? Mikäs tää on? Hei, yes. Carbon. Viper. Niin hyvä. Kato, kaikki oli. Wow. Mikä? Namia. Tämä on hieno moto se. Se oli Unikue, niin ei ihme. Okei, on vielä aikaa. Niin hyviä nämä päkit. Mä oikeesti rakastan näitä. Niin paljon taas näitä. Mä tykkään tuosta. Mä haluaisin. Mä pistän sen mun dog-täkeihin kohta. Ei oo tosis. Miten mä tän sain? Wow, 200 XP boost. Niin harvinaista. ACP puukko saatiin. Se on aika nice. Tykkään ACPstä. Battlefield 3 on pelannut tiimi. Katso, tämmönen gangsta. Tuo piste tästä siihen. Gangsta. Yes. Seal. Yes. Hunter on paska. Tämä. Yes, taas puukko. Entäs orkkapäkki? No, täältä tulee vaan orkka. 2 minuuttia aikaa. Niin paljon päkkejä. Yes, taas tuli puukko. Vielä 6 päkkiä. No on nää ihan hyviä. Toivottavasti tää on kuvannut koko ajan. Joo, 5 minuuttia tässä ollaan kuvailtu. Niin nice näitä. Mä rakastan näitä päkkejä. Ihanaa, että se otettiin eilen illalla tää. Noin. Yes, ja taas tuli se ihan paras. 200 boost. Mä oon niin surkea tässä pelissä kummiskin, että niin hyvä. AK:han tollanenkin saatiin. Ja sitten vielä viimeisimmät. Joo, ei tässä ollut oikein mitään hienoa. Entäs? Tyyppejä.
Joo, ja ei oo enää battlepackkejä. Ne on loppunut, saatiin helkutisti kamaa. Ja on muuten paljon, kello on nyt 8. Just tasan, nyt pitää lopettaa kuvaaminen. Pitää lähteä kouluun ja wow. Ihan parasta. Ihan parasta. Mennään kattoo vielä tuo. Mitä nää? No näitä. Mä en oo näitä vielä löydellyt. Unlocks. Onkohan täällä niitä puukkoja missään? Kattokaa kuinka monta puukkoa. PJ2, Bayonetta, no tää on normi. Trench, Chill, Carbon Fiber, ACP90, Precision, Tactical, Seal. Aika cool, mä otan tän Tacticalin. Tai no, mä sain tämä, en halunnut odottaa oikein. Okei, mutta tähän lopetaan kuvaus. Ja nähdään kai sitten seuraavassa videossa.